Tällä videolla esitämme käytännön esimerkkejä staattisen sähkön syntymistä sekä vaikutusta elektronisiin komponentteihin ja laitteisiin. Näistä asioista puhuttaessa käytämme puhekielessä termiä EST-suojaus. Kerromme EST-suojauksen käytännön toteuttamisesta ja näytämme staattiselta sähköltä suojautumisen autokorjaamoissa. Esityksessämme on taulukoita ja diagrammeja, joita on hyvä tarkastella kuva pysäytettynä. Toivotan mielenkiintoista tutustumista käytännön EST-suojaukseen. Yrityksen kaikilla henkilöstöryhmillä pitää olla perustiedot staattiselta sähköltä suojautumisesta ja perusteellinen koulutus täytyy olla kaikilla niillä henkilöillä, jotka ovat tekemissä elektronisia osia sisältävien laitteiden tai komponenttien kanssa, kuten ostajat, automyyjät, varastohenkilöstö ja huoltomiehet. Koska kaikki ajoneuvot sisältävät staattiselle sähkölle herkkiä komponentteja, yrityksessä tulee ymmärtää se tosiasia, että EST-suojaus on erittäin tärkeä työn ja toiminnan laadun tekijä. Perusedellytys on, että yrityksen johdon tulee olla sitoutunut EST-suojaukseen. EST-suojauksen ja koulutuksen tarve on määritelty kansainvälisissä standardeissa. Standardisointi on maailmanlaajuista toimintaa ja nämä standardit ovat voimassa kaikissa teollisuusmaissa. EST-suojauksessa käytetään erilaisia varoitusmerkkejä ja tauluja. Staattiselta sähköltä suojauksen tarve johtuu komponenttiteknologian kehityksestä. Putkitekniikan aikana staattinen sähkö ei vaikuttanut laitteisiin, koska elektroniputkissa käytettävät materiaalit olivat hyvin paksuja verrattuna nykyteknologiaan. Elektroniputkien keksimisen jälkeen seuraava askel teknologian kehityksessä olivat transistorit. Transistoreiden keksimisen myötä laitteiden kokoa saatiin pienennettyä, joista käytännön esimerkkinä tulivat matkaradiot. Matkaradioita kutsuttiinkin transistoriradioiksi tämän pienen transistorinimisen komponentin myötä. Nykyaikana radio löytyy jo näin pienestä koosta. Tässä on matkapuhelimen radiokomponentti. 60-luvulla yksi transistori oli tämän kokoinen. Nyt näitä saman toiminnon tekeviä transistoreita pakataan piipalalle useita satoja miljoonia kappaleita. Tästä komponentin ikkunasta näkyy piipala, jonka sisällä on nykyään satoja miljoonia transistoreita. Kun katsomme piipalan sisälle, näemme siellä hyvin ohuita folioita. Staattisen sähkön purkauksessa syntyvä virta ja jännite vahingoittaa tai tuhoaa näitä erittäin ohuita folioita. Folion leveydet ovat helposti alle 1 mikrometrin, tarkoittaa siis, että folion leveys on vain 5–10 millimetriä. Staattisen sähkön aiheuttamia vikoja komponentin foliolle ovat muun muassa suuri virtapiikki, joka saattaa polttaa folioita poikki, jolloin puhutaan niin sanotusti folioiden höyrystymisestä. Suuri jännite saattaa lyödä läpi 2 folion välillä, jolloin foliot voivat hitsautua yhteen, eli tulee oikosulkuja. Suuri jännite voi myöskin lyödä läpi folioiden välistä eristeistä tuhoten eristeen ja samalla vioittaa osittain folioita. Kautta aikojen on sanottu, että suurin osa staattisen sähkön aiheuttamista vioista ovat niin sanottuja piileviä vikoja, jotka ilmenevät vasta päivien, viikkojen tai jopa kuukausien kuluttua esimerkiksi laitteen korjauksesta. Näitä piileviä vikoja ei voida välttää millään muulla tavoin kuin systemaattisella ja huolellisella EST-suojauksella. Mitään oikotietä ei ole olemassa. Jos haluatte parantaa työnne laatua, EST-suojaus on siihen ensimmäinen askel. Tämmöistä vanhaa elektroniputkea tai transistoria ei käytännössä sellaisella staattisen sähkön purkauksella voi rikkoa kuin nämä nykyiset komponentit rikkoontuvat. Komponenttien pakkaustiheyden myötä myös komponenttien käyttöjännite laskee. Nykyaikaisissa elektronisissa laitteissa lähestytään 1 voltin jännitettä. Tämä on yksi syy, minkä takia nykyinen elektroniikka on altista erilaisille ulkoisille häiriösignaaleille. Hyvin häiriösuojatun laitteen valmistaminen on erittäin kallista, jonka takia kulutuselektroniikkaa ei kustannussyistä suojata kovinkaan hyvin. Tästä syystä esimerkiksi autoelektroniikka on usein hyvin häiriöaltista. Laitteiden käyttöikä optimoidaan parhaassakin tapauksessa muutamaan vuoteen, josta hyvänä esimerkkinä ovat matkapuhelimet. Autossa olevien johtimien kautta esim. EST-purkauksen virta- tai jännitepulssit voivat kytkeytyä johtimien kautta elektronisia komponentteja sisältäviin laitteisiin ja aiheuttaa tilapäisiä tai pysyviä toimintahäiriöitä. Tällöin puhutaan puutteellisesta emisuojauksesta, eli sähkömagneettisen pulssin kytkeytymisestä laitteeseen. Staattista sähköä muodostuu normaalielämässä kaikkialla.
Eristemateriaalia käsiteltäessä staattista sähköä syntyy helposti. Varautuvien materiaalien etumerkki muuttuu sen mukaan, miten hangattavat materiaalit sattuvat sijoittumaan niin sanotussa triposähköisessä sarjassa. Muovikampa varautuu negatiivisesti hiuksiin verrattuna, koska hiukset ovat ylempänä triposähköisessä sarjassa kuin muovi. Hiukset varautuvat positiivisesti. Puukampa on lähempänä hiuksia triposähköisessä sarjassa, josta syystä sen varausta ei nyt pysty todentamaan. Muovikampa on siis niin kaukana hiuksista tässä sarjassa, että kampaa hiuksiin hangattaessa se varautuu erittäin voimakkaasti. Sähkökentän voimakkuuden mittarilla pystytään mittaamaan varauksen aiheuttamat sähkökentät. Ihminen on erittäin tehokas staattisen sähkön generaattori. Tässä kokeessa meillä on sähköä johtava lattiapinnoite, mutta henkilön kävellessä tavallisilla kengillä lattiapinnoitteilla näemme hyvin suuren jännitteen muodostuvan kehoon. Käytettäessä sähköä johtavia kenkiä henkilö on maadoitettu sähköä johtavan lattiamateriaalin kautta, joten kehoon ei muodostu jännitettä. Maadoittamaton johtava materiaali tai eriste voi varautua joko positiivisesti tai negatiivisesti. Maadoitettu johtava materiaali ei varaudu. Ionisaattori tuottaa valtavan määrän negatiivisia ja positiivisia ioneja. Ionituotos pitää olla tasapainossa, jotta sillä voidaan neutralisoida varaukset pois. Varautuneista muoviesineistä varauksen poistaminen onnistuu ainoastaan näin. Suomessa suhteellinen kosteus on talvella useita viikkoja alle 10%, jolloin staattista sähköä muodostuu erittäin helposti, koska kaikki materiaalit ovat erittäin kuivia ja johtavat huonosti sähköä. Kesällä tilanne on staattisen sähkön kannalta huomattavasti parempi, koska suhteellinen kosteus Suomessakin nousee kesällä aina 65%. Tästä syystä EST-materiaalia hankittaessa on erittäin tärkeää, että kaikki EST-suojauksissa käytettävät materiaalit ovat testattu myöskin alhaisessa kosteudessa. Staattisen sähkön purkaukset kuukausittain. Komponenttien vioittumisjännitteet ovat hyvin alhaisia verrattuna siihen, minkälaisia jännitteitä meihin generoituu normaalielämässä. Staattisen sähkön purkauksia tapahtuu monella eri tavalla. Periaatteessa käytännön elämässä kahta samanlaista purkausta ei tapahdu. Työpisteessä ja ajoneuvojen kanssa työskenneltäessä voidaan aiheuttaa muun muassa Machine Model-mallin purkaus, Human Body Model-mallin purkaus, Charge Device Model-mallin purkaus. Oleellinen ero näiden purkausten välillä on purkausnopeudessa ja sitä kautta purkauksessa syntyvä virran ja tehon suuruudessa. Seuraavaksi katsotaan eri purkausmallineiden eroja käytännössä. Ensin ihmiskehon purkausmallinetta. Levy varataan noin 1500 voltilla ja sormella kosketetaan metallilevyyn purkaen varaus pois. Apuna käytetään emilokeittoria, laitetta, joka reagoi staattisen sähkön purkauksessa syntyvään emi-ilmiöön. Laite piippaa, mikäli se reagoi staattisen sähkön purkaukseen. Levy varataan jälleen noin 1500 volttiin ja nytten levyn varaus puretaan ruuvimeisselillä pois. Emilokeittor reagoi, koska purkaus on hyvin nopea ja voimakas. Komponentit varautuvat, kun ne liuutetaan putkilosta pois ja purkaus tapahtuu, kun ne osuvat alustaan. Kuten huomataan Machine Model-mallissa, jossa kosketaan metallilla metalliin, purkausnopeus on hyvin nopea ja virta hyvin suuri. Esimerkiksi 15 voltin jännite kehossa riittää synnyttämään metallisella ruuvimeisselillä jo noin 10 mA virran purkaustilanteessa. 1000 voltin jännitteellä virta on jo yli ampeerin suuruinen. Jos tällainen virtapiikki kohdistetaan komponentille, komponentin osittainen tai kokonaan tuhoutuminen on todennäköistä. EST-purkaus annetaan komponenteille erittäin helposti muun muassa avoimien liittimien kautta. Elektronisten laitteiden EST-suojaus on toteutettava valmistuksen, kuljetuksen, käsittelyn ja huollon aikana.
Tässä esityksessä on tarkoitus kertoa staattisen sähkön aiheuttamista ongelmista nykyautojen elektroniikalle. Siihen aikaan kun isä auton osti, ei staattinen sähkö auton elektroniikkaa vaivannut, koska sitä ei ollut, eikä siitä ajasta niin kauan ole. Puolijohteet ja staattiselle sähkölle herkät komponentit alkoivat tulla yleiseen käyttöön 70-luvun taitteessa, jolloin staattinen sähkö alkoi aiheuttaa ongelmia komponenttien käsittelyssä. Esimerkiksi elektroniikkateollisuudessa staattiselta sähköltä suojaus on pitänyt ottaa huomioon jo vuosikymmenien ajan. Autoissa elektroniikka alkoi yleistyä vasta 90-luvun taitteessa, ja sen tuomaa teknologian muutosta ei vielä oikein ymmärretä, koska asia on varsin uusi. Autoihin elektroniikkaa on tullut viime vuosina huimasti lisää, ja elektroniikan osuus autojen laitteissa kasvaa koko ajan. ESD-suojaus tulee olla itsestäänselvyys elektronisia komponentteja sisältävien laitteiden käsittelyssä. Autojen elektronisten osien vaihtaminen ja varaosien käsittely ei enää onnistu kotioloissa tai yleiskorjaamoissa. Katsotaan eroa vanhan ja uuden sytytysjärjestelmän välillä. Vanha sytytysjärjestelmä koostuu pääosin mekaanisista osista, kuten sytytyspuola, virran jakaja, jossa katkojan kärjet ja ennakon säädin. Isoisän aikaan moottorin polttoaine annosteltiin bensiinikäyttöisissä autoissa mekaanisella kaasuttimella. Nykyaikaisen bensiinimoottorin polttoaineen syöttö ja moottorin sytytystapahtuma tapahtuu täysin elektronisesti ohjattuna. Elektroniset laitteet pystyvät hoitamaan polttoaineen syötön ja sytytyksen ajoituksen huomattavasti tarkemmin kuin vanhat mekaaniset laitteet. Elektroniikan avulla parannetaan moottorin hyötysuhdetta ja pakokaasupäästöt vähenevät. Monet näistä elektronisista yksiköistä sisältävät staattiselle sähkölle herkkiä komponentteja. Nykyaikaisen auton huolto tapahtuu staattiselta sähköltä suojatulla alueella. Aluetta nimitetään EPA-alueeksi. EPA-alue pitää olla rajattu muusta työskentelyalueesta ja merkitty esimerkiksi lattiaan varoitusteipillä. Standardin mukaan EPA-alueelta poistumisesta muistuttava kyltti. Korjaamossa staattiselta sähköltä suojautumisen perustana on korkealuokkainen sähköä johtava lattiapinnoite. Henkilöstö on koko ajan maadoitettu seisaltaan työskennellessään. Tämän lattian resistanssi maahan on noin 2 megaohmia. Standardin mukaan mitataan resistanssi työntekijän kehon läpi. Tällä lattiapinnoitteella yhdistelmäresistanssi on noin 20 megaohmia. Standardin suosituksena resistanssin on oltava alle 35 megaohmia. Standardin mukaan työntekijästä mitataan EPA-alueella kävellessä kehoon muodostuva jännite. Tässä tapauksessa jännitettä ei käytännössä kehoon muodostu. Käveltäessä EPA-alueen ulkopuolella kehoon alkaa muodostua välittömästi jännitettä. Astuttaessa takaisin puolijohtavalle pinnoitteelle kehon jännite purkautuu hallitusti ESD-kenkien kautta maahan. Ennen töiden aloitusta asentaja testaa maadoitusrannekkeen ja molemmat ESD-kengät. Testaus on suoritettava päivittäin tai aina ennen töiden aloitusta. Standardin mukaan molemmille resistanssin alaraja on 750 kiloohmia ja yläraja 35 megaohmia. Mittaus merkitään mittauspöytäkirjaan. Asentajan istuessa autoon yhteys maahan katkeaa ja resistanssi maahan on ääretön, koska kontaktia maahan ei ole enää kenkien kautta. Asentajan pitää maadoittaa itsensä erillisellä maadoitusjohtimella. Maadoitusjohto kytketään haalareissa olevaan maadoitusneppariin. Haalarin maadoitusnepparista maadoitus asentajan kehoon tapahtuu maadoitusrannekkeen avulla. Maadoitusjohtimen kanssa autossa istuttaessa resistanssi maahan on alle 2 megaohmia. Auton renkaat johtavat hyvin sähköä. Kuten näemme tällä yksinkertaisella mittaustavalla mitattuna, resistanssi renkaan päältä maahan on noin 200 megaohmia. Renkaan ja lattian kautta auton maadoittamiseksi ei voi luottaa, vaan auto maadoitetaan ennen huoltotöiden aloitusta erillisellä maadoitusjohdolla. Nykyaikaisen elektroniikkaa ja tietokoneita sisältävien autojen vianmääritys ja eri laitteiden ohjelmistopäivitykset tapahtuvat tietokoneiden ja erilaisten ohjelmistojen avulla. Vianmäärityksen jälkeen asentaja noutaa varastosta uuden varaosan, joka on pakattu staattiselta sähköltä suojaavan metalloituun suojapussiin. Suojapussin saa avata vasta EPA-alueella. Nyt osaa voidaan käsitellä turvallisesti EPA-alueella, kun asentaja on maadoittunut ESD-kenkien kautta ja auto on maadoitettu maajohtimella. Vianmäärityksessä paikannettu viallinen yksikkö irrotetaan ja asennetaan uusi yksikkö paikoilleen. Viallinen vaihdettu yksikkö pakataan takaisin staattiselta sähköltä suojaavaan metalloituun suojapussiin, jotta yksikköön ei EPA-alueen ulkopuolella kuljetuksen ja käsittelyn aikana aiheuteta lisää vaurioita. Viottunutta korjaukseen menevää yksikköä on siis käsiteltävä kuten uutta osaa. Asentaja on maadoitettu irrottaessaan ilmastoinnin ohjaan yksikköä.
Kaikkia yksiköitä käsiteltäessä on erityisesti varottava koskemasta sekä yksikön että johtimien liittimien kontaktipintoja, koska liittimien kontaktipintojen kautta voidaan antaa staattisen sähkön purkaus suoraan yksiköiden elektronisille komponenteille. Muovikuoristen yksiköiden käsittely edellyttää ehdottomasti puhalin-ionisaattorin käyttöä käsittelyn aikana. Varautuvasta muovikuoresta varauksen poistaminen ei onnistu muuten kuin ionisaattorin avulla. Komponenttilevyjä käsiteltäessä on aina käytettävä ESD-suojakäsineitä, koska sormista jää rasvaa ja muita epäpuhtauksia komponenttilevylle ja liittimiin aiheuttaen korroosiota ja kontaktihäiriöitä. Elektronisten yksiköiden ja komponenttilevyjen puhdistaminen paineilmalla on ehdottomasti kielletty. Ionisoidulla paineilmapistoolilla eliminoidaan varautuminen, mutta epäpuhtauksien levittäminen yksiköissä ja komponenttilevyissä on edelleen ongelma. Ammattitaitoisen, koulutetun huoltohenkilöstön suorittaman ja oikeaoppisesti korjatun ajoneuvon luovuttaminen asiakkaalle on helppoa. Korjaamon ESD-suojaus on tärkeä laaduntekijä. Näin vähennetään tehokkaasti auton piileviä ja omituisia elektroniikkavikoja. Lopputuloksena tyytyväinen asiakas. Polttoaineiden kuljettamista ja säilyttämistä varautuvissa muoviastioissa tulee välttää. Tavallinen muoviastia varautuu erittäin voimakkaasti. Kesäkuumalla tankista höyrystyvä polttoaine ilmaseos on herkästi syttyvä. Muovisesta varautuneesta polttoaineastiasta varaus voi purkautua auton metalliosiin aiheuttaen räjähdysmäisen tulipalon. Suomessakin muovinen varautuva polttoaine- ja liuotinastia on aiheuttanut useita vakavia onnettomuuksia, esimerkiksi huonekalutehtaiden tulipaloja, pienlentokoneiden ja moottoriveneiden paloja sekä kuolemaan johtaneita räjähdyksiä. Tyhjä, käytössä ollut muoviastia on kaikista räjähdysherkin, koska astian sisälle muodostuu helposti syttyvä polttoaineilmaseos. Tästä syystä polttoaineita ja liuottimia tulee kuljettaa ja säilyttää johtavista materiaaleista valmistetuissa astioissa, esimerkiksi vanhassa kunnon jerrykannussa. Käytännössä tällaisen astian varautuminen on erittäin vähäistä. Käsiteltäessä johtavaa astiaa varaukset henkilön ja astian välillä tasaantuvat. Johtavasta astiasta polttoaineen lisääminen autoon on turvallisempaa verrattuna varautuvaan muoviastiaan. Huomaa, että käytettävän täyttösuppilon tulee myöskin olla johtavaa materiaalia. Näin toimittaessa astian, auton ja henkilön potentiaalierot ovat erittäin vähäiset ja polttoaineen lisääminen on turvallisempaa. Mikko Solanto Nokialta, hei. Asiakastyytyväisyyden kehityksessä tuotteemme ja palveluidemme laatu on ensisijaista. Sen takia olemme myös mukana kehittämässä ESD-suojausta lisälaiteasennuksille. Asentaja tarkistaa maadotusrannekkeen ja ESD-kenkien toimivuuden kenkä- ja ranneketestauslaitteella sekä kytkee lisämaadotuksen ESD-vaatteeseen ennen töiden aloitusta. Ajoneuvon asennettavat lisälaitteet ovat toimitettu asennuspaikalle staattiselta sähköltä suojaavissa pakkauksissa. Pakkaukset avataan vasta epäalueella. Asentaja maadoittaa itsensä ennen ajoneuvoon nousemista, jonka jälkeen hän irrottaa tarvittavat verhoilut ja suorittaa muut tarpeelliset purkutyöt. Oikein rakennetulla epäalueella maadotus toimii myös hankalissa työasennoissa, eikä asentajan tarvitse miettiä maadotuksen toimivuutta, vaan voi keskittyä varsinaisen työn suorittamiseen. Asiakkaiden ja muiden asiaan kuulumattomien henkilöiden pääsy epäalueelle on kielletty. Epäalueella työskentelevien ja siellä työn puolesta liikkuvien henkilöiden tulee saada asianmukainen ESD-koulutus kerran vuodessa. Lisäksi heidän tulee aina käyttää asianmukaista ESD-varustusta epäalueella liikuttaessa. Kuten huomaatte, ESD-suojauksen huomioon ottaminen ei hankaloita työn tekemistä korjaamossa. Tulevaisuudessa ESD-suojauksen huomioon ottaminen tulee entistä tärkeämmäksi autokorjaamossa, koska ajoneuvossa käytettävä elektroniikka kehittyy ja lisääntyy yhä kiihtyvällä vauhdilla. Ilman ESD-suojausta työn laatu heikkenee, kustannukset nousevat ja asiakastyytyväisyys laskee.